Kun pettynyt velho hylkäsi minut tänne, tiedetään, ei hän oikeasti hylännyt minua, mutta siltä se totesi tuntui. Hän sanoi, että hän oli pakko lähteä. Hänellä ei ollut valinnanvaraa, ellei hän palaisi valtameren syvimpään osaan, kun kuolisi. Minä en totisesti halunnut, että hän purjehtisi elämästäni, mutta en halunnut hänen kuolevankaan. Niinpä minä lakkasin inselmästä ja valitsemasta annoin hän mennä. Nyt minä siis istun täällä ja sellaisen lumottua päiväkirjaani, muistelmani ihan miten vaan, ja yhtäkkiä minä näen hänet, enkä minä siis yritä nähdä. Minulla ei ole mitään valtaa siihen, mitä päiväkirja näyttää minulle, vaikka olisi kyllä siistiä, jos olisi. Ja vaikuttaa siltä, että ei olekaan. Menossa valtameren pohjiin hän on matkalla. Minne? Ajatakaa hänen kohtaloaan. Äiti Brockl sanoi, hyvä on. Se ei ole suora sitaatti. Hän on yhtä kuin Alec Jameson. Tarkoittaako se, että sitä vettä on tulossa takaisin luokseni vai suuttaako hän jonnekin muualle? Ja jos se, mitä hän tekee, on yhtä älytöntä ja vaarallista kuin Brockl kuvittelee, miksi hän ylläpitää lähti, en halua, että hän tekee typerää minun takiani. Olen sotkeutunut riittävän monen ihmisen elämän. Kiitos vaan. Kysykää vaikka äidiltäni ja veeteni. Ja no, lista on loputon.